Moi! Tällä videolla mä kerron, miten PowerPointilla saa tehty tällaisen videon, missä myös webbikamera tai nettikamera näkyy. Eli tämä voisi olla hyvä esimerkiksi jossain digivinkkauksissa tai miksei muissakin videoissa, missä nyt pitää PowerPoint-esitys näyttää muille ja tehdä siitä video. Eli mitä tähän tarvitaan, niin on tietenkin se PowerPointti. Ainakin tällä uusimmalla PowerPoint-versiolla tämä onnistuu. Niistä vanhemmista mä en nyt tiedä, mutta kokeilemalla selviää. Sitten tarvitaan tietenkin nettikamera ja sitten mikrofoni. Ja ensinnä, mitä pitää tehdä, niin on tietenkin tehdä se itse PowerPoint-esitys valmiiksi. Ja sitten kun se PowerPointti on valmis, niin sitten ehkä kannattaa myös vähän miettiä, että mitä siinä sitten selittää sen esityksen aikana. Eli kun se PowerPoint-esitys on valmis, niin me voidaan tallentaa sitten siihen päälle se nettikamera. Eli se tallentaminen tapahtuu sillä tavalla, että mennään sinne diaesitysvälilehdelle ja valitaan sieltä tallenna diaesitys ja tallenna alusta. Sitten avautuu semmoinen tallennusikkuna, mitä mä tähän videolle nyt en saa laitettua, mutta se on semmoinen, siinä tallennusikkunassa näkyy tämä itse diaesitys, ja sitten yläpalkissa löytyy tuommoinen asetukset, mistä voi tarkistaa, että oikea mikrofoni ja nettikamera on valittu, ja sitten vasemmasta yläkulmasta tuommoiset tallenna, pysäytä, toista uudelleen näppäimet, niin sitten kun olet valmis tallentamaan sitä videokuvaa, niin klikkaat siitä tallenna ja se tallennus alkaa. Ja sitten käyt sen koko PowerPoint-esityksen läpitte ja selität, mitä nyt mistäkin diasta haluat selittää. Sitten kun se haluat tallentaa sen videon, niin sitten klikkaat tuota pysäytä nappia ja sitten tämän tallennusikkunan voikin sulkea. Ja nyt kun me ollaan tallennettu se videokuva siihen meidän PowerPoint-esitykseen, niin me voidaan vielä muokata sitä videokuvaa jokaisessa diassa erikseen. Eli me voidaan muuttaa sen kuvan kokoa raahamalla sen kuvan reunoista. Tai sitten me voidaan siirtää sen kameran paikkaa tai sen kuvan paikkaa raahamalla siitä kuvan keskeltä. Sitten kun se esitys on valmis ja se videoikkuna on säädetty jokaisessa diassa oikeaan kohtaan, niin se voi tallentaa sitten videoksi. Eli se tapahtuu tuolta tiedostovalikosta, sieltä valitaan vie, luo video ja luo video. Niin se tallentaa sitten sinne omalle koneelle valmiin videon, minkä voi sitten pistää vaikka YouTubeen tai mihin nyt sitä haluakaan jakaa. Ei tässä muuta. Moro!